10 000 tykkäystä tuli taas täyteen. Tää on random pelit, tää on random pelit, random pelit, tää on random pelit. Täällä huoneessa on hemmetin kuumaa, se alkaa muistuttaa saunaa. Tää on random pelit, tää on random pelit, tää on random pelit, tää on random pelit. 10 000 tykkäystä tuli täyteen ja itse asiassa 19 000 tykkäystä tuli täyteen, joten mukana on myöskin 15 000 tykkäyksen bonuspeli. Tykkäyksen, tykkäyksen, tykkäyksen. Mennään ensimmäisen pelin pariin, jonka nimihän on. Ekana pelinä todella paljon kommenteissa ehdotettu Paint the Town Red. Tätä peliä on toivottu. Tuli paasas käsi. Tätä peliä on toivottu ihan älyttömästi. Paint the Town Red. Tässä on multiplayerkin. Täällä on joku randomi peli. No mitä hittoa? Sekaavaa. Itse miten huolestuttavaa. Mulla ei mitään haju, mitä peli pelataan. Mä oon menossa online. Se laittoi meille jotain. Hello. Mitä ukko? Me ollaan pelissä. Nyt mä ehkä vähän mokasin. Voi mitään käsitys, mitä tässä pitää tehdä. Onks tää mun kaveri? Terve. Okei, tässä valitaan klassi. Mä maksoin tästä 20. Ja mä ajattelin, että tää on taas joku niinku aivan rahat hukkaa heittopeli. Mutta tämähän näyttää ihan pelille. Minä olen Varlokki. Kiitos. Onks tää hyvä juttu, että mä menin nyt online? Hyvä se näkyy toi. Hello, mitä ukko? What do de? Meidän pitää kutsua tätä jollain nimellä. Abyss. Sovitaan, että sen nimi on Abyss tästä eteenpäin. Mihin me mennään, Abyss? Herra Jumala! Täällä on monstereita. Näitä pitää ilmeisesti hakata. Muhelat! Okei, mun kaveri tekee täällä ainakin kovaa duunia. Miksi mä ajattelin, että tää on joku baaritappelupeli, mutta me ollaan jossain avaruudessa hakkaamassa alieneet turpaa. Täällä on vihuja. Ei, tuosta! Ui, nuija! Siis nyt kun mä niinku seikkailen tän Abyksen kaa täällä. Sä oot saanut kilven jostain! Mistä täältä saa kilve? Tää täytyy kilpi. You are dead! Mä kuoli! No! No! What you mean no? Please revive. Pawn me. Undead me. Undy me. Meidän kommunikaatiossa on pieniä ongelmia. En mä tiedä, miten tässä pelissä pääsee takas. Pääseekö tässä jotenkin takas? Nytkö mä katson, kun tää soolo on jotain hemmetin luolaa vai? Tää ei enää kommunikoi, se päätti luovuttaa mun kanssa, musta vähän tuntuu sille. Okei, nyt näyttää paikalle, missä voi ostaa mut takas. Wait! Jotain se miettii. It is hot in my room. Kno. Dinner. Lähetsä sokkaamaan! Ei me voida jäädä odottaa sitä, että sä oot lounaalla. Äijä. Mennään ensimmäisen pelin pariin, jonka nimi on Paint the Town Red. Uudestaan. No niin, nyt tässä on tää baarihomma ja muut. Mennään vankilaan. Okei. Okay. Mitä sä teet? Miksi sä hakkaat sitä ilman mua? Samoilla linjoilla. Hei, mitä? Sä olisit halunnut hakata sitä yksin. Täällä onko kunnon mähinät nyt. Tulkaa ottaa. Lähtää ottaa. Lähtää ottaa. Noi. Oh, tuolla on lasia. Tuolla on lasia! Hei! Mä torjun sen lasin mun kädellä. Ei toimi. Ei toimi. Miten tää ottaa aseen? Mä en enää muista. Abyss ei koskaan opettanut mulle mitään. Anna se lasi mulle. Se oli aika vaarallinen. Ei oo hammasharja. Tää on terotettu hammasharja. Noin. Noin. Ei, mä otan taas liikaa lämää. Toi lasi on tosi paha. Ei toi on lasi. Kyllä se on hammasharja. Kaikki on tuonut terätetut hammasharjat tänne. Mä oon missannut jonkun askartelukurssi ilmeisesti. Mitä hemmettiä? Mut mavetettiin hengiltä. Pitää oikeesti varoa tot helaa, siis se loppuu tosi helposti. Ja tuolla on joku tommonen mittari, mikä koko ajan täyttyy, kun mä hakkaan näitä. Ilmeisesti sieltä mä saan jotain erikoisiskoja tai jotain. Mä voin heittää myös asioita. Toi on kätevä. Ja tässä voi potkia kans! Mitä ihmettä, vartija tulee käsipainonkaan. Mut tää potkiminenhan toimii ihan sairaan hyvin. Ja tää on hauskaa. Jollain on taser. Miksi ei vartio ollut taseri? Sillä on, mut se teistä saman kaveri. Let's go! Mitä? Mikä sieltä hyppäs? Okei, mä alan ymmärtää että pelin nimen pikkuhiljaa. Mun pitää tappaa 73! Mä oon tappanut 13! Jestas. Niin mä voin liikkua täällä ihan rauhas vielä, kun mä en oo aloittanut taistelua. Nyt kun mä menin tosta ovesta, niin täällä alkoi hälytykset. Ehkä täältä löytyy joku ase. Mikä motsette sullo? Toi kestää vaikka mitä? Herra Jumala, me halutaan toi matsette. Toi ottaa sen matsete esille. Tollon toi. Moi, mitä kuuluu? En minä mitään yrittänyt. Kato miten korkealle nousee jalka. Miten niin et on vakuuttunut? Kato nyt.
Mihin sä pyöryit? Okei. Okay. Ei herra jumala toi. Siis kaikki hela meni, mutta meillä on nyt tää matsette. Mikä? Niin nää on nyt niit erikoisuttu. Berserk, Shockwave ja Smite. Ei vittu! Mistä sä tulit? Nyt mä koitan vaan voittaa tää. Nyt loppu seikkailu. Shockwave ready, kokeillaan. Okei, okay, se vaan tekee noin. Oot sä alasti? Tää hemmettiä. Se on paha, kun alkaa tämmönen tappelu kesken suihku. Se ei silti säästä sua, tuu tänne. Terve! Ei! 23. Mä oon aika varma, että mun kannattaa ruomaa tää lisää, koittaa etsiä juttuja. Suihkus tuskin on mitään. Mut täältä poliisien niinku alueet voi löytyykin. Riot Shieldi! Oh-oh, mä tein jotain. Ei! Mä päästin vapaaksi joku jättijätkän! Hei! Ei, mä päästin sut vapaaksi, ymmärrät sä? Nää oli eristyssellit ja mä vapautin ne. Nyt mä oon jahtaa tommonen kiukkunen mies. Sähkettä! No ei tunnu missään, sähköä! Oi, sä otat oven mukana, herranjumala! Mä lähden pakoon. Noni, poliisi on täällä. Lopettakaa välittömästi. Ei siis minua. Väkivalta! Tutkitaan nyt vähän ennen kuin hutkitaan. Mitä siellä oli? Koripallo. Katsotaan, jos toi sais. Vähän liikaa kimpoilee. Ei, mä osuin sen. Pahoittelut. Käys kattoo täältä näitä poliisien paikkoja, koska täältä saattais löytyä ehkä jotain. Ei olisi pistooleita kenelläkään. Anteeksi. Haulikko! Nyt voidaan avata se eristysselli. Missä se on se iso mies? En mä nyt kerkeä sunkaan tapella. En mä voi käyttää tätä. Sinne meni! Tällä saa useamman tälleen ammuttua. Ja sit tänne heitetään shockwave. Mitä minäkin? Missä mun haulikko on? Se loppu. Okei. Okay. Eiku ei, on se tossa. Yksi kuti vielä. Ammutaan tähän porukkaan. Noin. Ja sitten voi vissiin tätä voi käyttää aseena sen jälkeen. Mut oliks täällä jotain, mitä täältä sais nyt sitten? Kaikki tämä onnistuminen! Ja 25! Onpa nihkeetä. Okei, okay, tämän mä otan ihan vaan. Sami luki netistä, että tämän ison kaveri pystyy lahjomaan täällä. Tai siis ystävystymään tietysti. Terve! Muistatko kun viimeks... Todella kiukkunen. Muistatko kun viimeks hakkasit mut? Älä hakkaa enää. Ei onnistunut, joudutaan menee perinteistä. Paitsi sitä ei vielä päästetty, eli kyllä sille varmaan edelleen voi omenan viedä. Pitää vaan päästä eroon tästä jengistä. Viedään sille lihaa. Ei se mahu. Toivottavasti sille käy hedelmät. Appelsiini. Äkkiä. Sitten painetaan nappia ja vapautetaan se mies. Ja nyt se pitäisi olla mun kaveri. Ai niin, sä oot täällä vielä. Onko se iso kaveri mun puoleen nyt? Es! Se on ystävä. Sen yläpuolella on tommonen hymynaama. Näytetään niille. Mikä ei pysäytä meitä. Minä ja iso kaveri. Iso kaveri ja minä. Tuolilla, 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 tuolilla. Ei se on toi matsette äijä! Iso jätkä! Matsette mies kiusaa! Älä kiusi! Apua! Hetkinen! Iso äijä! Ei! Matsette mies, mä ikinä annan tät sulle anteeksi. Se on aika mennä! Eikä mitään! Ei mitään damakee! Iso ukko. Okei, mutta tää alkaa sujuu. Nyt mä... Haulikko jäi käyttämättä muuten. Tätä peliä pelattiin vielä kauan ja epäonnistumisiltakaan ei vältytty. Mutta viimein huono tuuri alkoi kääntyä. Wow! Tätä on toivottu nyt niin paljon tätä peliä, okei? Okay? Niin me otetaan vielä. Ehkä toi pitää vaan vapauttaa jo aikaisemmin tää iso äijä. Se on hämmillään, mä heitin sitä omenalla. Ai nyt se on mun frendi. Jos mä ootan vaan, että tähän tulee jengiä. Sä pääsit läpi. Ei herra jumala, mä en saa ottaa nyt damakea. Ei mä otin damakea. God damn. Onks se äijä jo vapautettu? Eiku, ai niin niin joo, tosiaan. Onhan se. Sä räjäätti koko ove auki ite. Mut onks se jo mennyt? Missä iso äijä? Pajatso alkaa niin sanotusti olla aika tyhjä. Okei, nyt se... Ei, ei, ei. Ei, väärä näppäin. Ei, toi oli niin huono. Toi oli surkein shockwave tähän mennessä. Toi oli paras shockwave tähän mennessä. Oikeesti, me saatetaan tehdä tää. Tää alkaa jengi vähenemään. Missä kaikki on? Sieltä teet näyttää tulevan. Herran jumala, missä kunnossa tää jengi on. Ei! Mä unohin, mulla ei ollut hirveen hyvä. Ei, älä, ei. Noin, kiitos. Tässä joutuu oikeesti miettiä, että okei, tämä tapaan nyt ensin tälleen, tämä moja otan tällä, heitän tätä tällä ja kerään tän. Lopeta! Ei, ei! Mistä sä tollasen sait? Nää on vikat tyypit, salee. Nyt ollaan todella lähellä jo. Onks täällä mitään, mitä mä voin käyttää? On. Yksenää! Sä oot sinä, kilpimies! Sulla on paino ja kilpi.
Mä uskalla mennä ton lähelle, se on aika hyvin varustettu. Jalkoihin ehkä. Oi oi, se kilpi hajos. Nyt. Yes. Ei huti. Kuumotukset on kyllä käsiin kosketeltavissa. Jalkaan! Ei! Täältä joku kinkku käteen. Me pois! Yes! Oliko se siinä? Go to the exit to leave. Heippa kaikki. Oli tosi ilo olla täällä. Herranjestas. Paint the Town Red. Erittäin hyvä peli. Oikeesti tosi hauska. Kiitoksia ehdotuksesta. Ehdottakaa ehdottomasti lisää hyviä random-pelejä, mutta ne pitää olla kuitenkin random-pelejä. Ja me mennään seuraavaan peliin, joka on tän kerran bonuspeli. Bonuspelinä A Firm Handshake. Tän kerran bonuspeli on hyvin oranssi. Tää on kirjaimellisesti lämmin kättely tää pelin nimi. Vähän on vaikean näköinen toi käännös kyllä miehellä. No, josko sitä menis tuonne? Rupee kättelemään, kun menee vähän lähemmäs. No ei ehkä sittenkään. Mulla on semmonen kutina, että se on hirveästi peliä. No niin, päästiin kättelemään! Ai että! Sä voit vaan Sami sanoa, jos et sä haluu editoida näitä videoita. Mitä tossa tapahtuu? Vieläks tää etenee? Nyt meitä on kaksi! Meitä on kaksi kättelijää ja siellä on kasvi! Woo! Mitä me täällä kasvilla tehdään? Tässä pelissä voi nähtävästi kävellä ja kätellä ja kasvia ei voi kätellä, mutta siellä on joku, jota voi kätellä. Jalat jo käy, kato kun jalat vispaa tolla. Kato, joo. Ja on vielä neljäskin jäbää. Tervetuloa junaan mukaan, tervetuloa. Ja sielläkin on vielä viides ukko. Kyllä näitä lämpimiä kädenpuristuksia kuule riittää. Tervetuloa messiin. Ootan sitä hetkeä, kun tää peli tarjoaa jotain uutta. Moi, tää äijä. Jalat käy. Sumopainioita. Tämähän meni vaikeeks tää peli. Mitä te teette jos mä... Ei! Älä vie mua! Jos mä näen noitten syliä kiinni, niin ne vie mukana. Terve! Ihanaa, että on silti tyytyväisiä ja iloisia mun puolesta, että mä onnistuin. Mä ihan legit luulin, että tää päättyy siihen, että mä kättelen sitä ekaa tyyppiä. No tää vaan jatkuu. Hetkinen. Se ei halua kätellä mua! Ei, en mä halu... Ei! Ei! Mutta... Äijät! Hei! Älä! Ei! Vielä tossakin kunnossa, käsi pysyy kiinni. Mitä jos et kättele? Nyt ne vaan vilkuttaa toisille, etkä sä ketään muuta kättelis? No, ei sitten. Ehkä toi haluu kätellä mua. Älä kato sitä! Ei! Kaikki muut ruskeatakkiset pariutuu! Entä minä? Terve! Tää on niin surullista! Kukaan ei halua kätellä enää. Mistä tää johtuu? Kommunikoikaa! Okei. Okay. Siinä on mun sänky. Eli mä myös nukun. Tää tarina syvenee koko ajan. Moi. Se olikin vaan paha unta. Mä näin painajaista, että kukaan ei halua kätellä. Inonihu! Tiedättekö ne unet, jotka tuntuu liian todellisille? Et kun te heräätte, niin te luulette, että se on totta. Niin tää oli just semmonen. Kyynelet valuu mun lämpimiä käsiä pitkin. Okei. Tää inspiraatiomusiikki loppui kuin seinää, joten liikutaan seuraavaan peliin. Ja itseasiassa Jyväskylän suuntaan, nimittäin meillä on luvassa vieras, jonka kanssa pelataan random peliä mun lapsuudesta. Kolmantena pelinä peli, jota kukaan ei ole ehdottanut. We Got Explosives 2. Olemme saapuneet syvälle Jyväskylään erittäin hyvin mielenkiintoisen seuraan. Mielenkiintoinen seura. Tällä kertaa me ollaan menneisyyden randompeli parissa, nimittäin We Got Explosives 2. Ai että klassikko. Tää on siis suomalaisten tekemä jostain ysäreiltä 2000-luvun alusta ehkä. Tässä pelissä pystyy itse tekemään mappeja, mutta täältä löytyy myös hirveä kasa mappeja. Ja kun tää on suomalainen peli, niin nää on myös osa niin kuin suomeksi. Muun muassa siellä on AA-lepakoiden autokoulu, Ahtolan kanatarha. Helsinki. Me voitais valita täältä itsellemme mapit. Mä otan ihan ensimmäiseksi, mä haluan Helsingin. Otetaan toi Siva. Spedens pelit. Käytä tilausta. Hei! Käytä sitä tilauspainiketta. Siinä on meidän mappipuuli. Jos sä oot punainen möntti, niin mä voin olla sininen möntti. Sitä on hauska, koska tässä käytetään paljon artteja yllättäen jostain muista peleistä. Tässä on tyyli Warcraft 2:sta jotain ääniefektiä. On. Warcraft 2:sta ääniefektiä, joku sprite tai mitä tuolla onkaan. Niin Heroes 3:stakin taisi olla. Oikeesti. Kiva, kun katsojille mitään haju, mitä tässä pelissä tehdään, mutta se selviää hyvin nopeasti. Ensimmäisenä mappina on Helsinki. Eli ensinhän tässä pelissä valitaan aseet. Ja tässähän tavoitteena on siis tappaa toinen, mutta myös toisaalta selvitä, koska täällä on myös ihan vihuja. Mutta ensimmäinen peli alkaa. Noniin, let's go. Let's go.
Vitsi, tätä pelattiin lapsena paljon. Ei vitsi, Dark Portalit. Noi on siis kans tosta Warcraft 2. Miten tätä pääsee pois? Mä kuolen täällä jo! Mä kuolen täällä! Ei mä kuolin! Mut mä kuolin vähän aiemmin. Mut ei se haittaa, me molemmat menetetään rahat siinä vaiheessa. Se oli siinä, Helsinki oli nopea nähty. Helsinki oli, tän takia mä en halua sinne muuttaa. Kumpikaan ei saanut tosta muuten pokaalia. Joo, totta ei. Seuraavana on Siva. Nää on oikeesti yllättävän nopeita. Missä me ollaan? Sivassa. Tuolla, me ollaan tuolla. Nyt. Niistä ei pääse takaisin. Sä oot jumissa siellä. Mä menen tänne ostoksille. Mä otan tää kysymysmerkiä, kato mitä käy. Ei! Ei, tää vihreä leviää! Nyt äkkiä pois sieltä! Se on myöhäistä. Peli on alkanut, mutta... Ei, mä kuolin jo! Ai sä kuolin? No mä kuolin jo. Onneksi olkoon. Tulee olemaan aika pitkä peli. Ei vitsi, täällä... Kato, tuohan on ihan selkeä heroes kolmosista toi kultakaivos. Niin muuten onkin. Ai mä oon näköjään kuollut sillä välin, kun me juteltiin. No, Spedens peli. Mä ehkä vähän jotain haluan ostaa. En mä ostanut mitään. En mäkään ostanut mitään. Vitsi, täällä menee näitä pommikoneita. Joo, mä en ostanut mitään. Ei, ostit sä tän? Mä kuolin! Armageddon! Ei! Okei, mä oon vielä... Ovit. Ostit sä ton pommituksen? Joo, mä otin sen kalleimman. Mä otin kaksi osumaa niistä hemmetin meteoriiteista ja sit tulee lohikäärme ja puhaltaa kerran päälle. Kyllä. Sä johat mun omassa pelissä. Okei, no nyt on vähän rauhallisemman näköinen alo. Ei, tää maasto on sellaista, että tää synnyttää näitä skeletoneja, jotka ei siis kuole. Nyt kun täällä on tällainen rauhallisempi meno, niin tulee oikeastaan aika paljon mieleen toi ihan vaan Bomberman. Ei, mä kuolen. Vitsi, tapoin itteni, mä olen pölvästi. Mitä sä teet siellä? Pisti vaan ydinpommi. Ydinpommi. Hei, Uso. Mene sinä nyt. Huhtii. Joo, miten sä oot noin paljon nopeampi kuin mä? Mulla on kevyemmät vaatteet. No niin, sieni! Mitä? Ei! Mä vihaan sientä. Sieni on lemppari itemi. Se pistää kontrollit niinku sekasi. Heti ostat sieniä. On vaikuttaa hyvälle. Oo! Sä oot ihan vieressä. Se on umpikuja. Et kuole! Vitsi mitä väistelyä. Nyt tää on minun runni. Nyt tää alkaa tää peli vasta. Jes, se vie sun rahatkin vielä. Onks noin käärme? Okei, voidaanko olla... Otetaan rauha. Älä nyt herran jumala avaa sitä, noin myrkyttää. Onkohan meidän päästä tonne rahoille? Petturu! Ei! Mä pistän tämän pimeäksi. Mitä? Tää on se tähtipäivän juttu. Ei mä menetä helttiä! Ei! Olipa hyvä idea siellä. Kuolikin itse, tämä on perseestä. Oh, mutta ei! Minä rahaa! Ei! Me ollaan nyt tasatilanteessa. Me ollaan pelattu tätä peliä aivan liian pitkään. Lapsarka on varmaan jaksanut. Okei, kyllä me pelattu. Kyllä jakso. Seuraavat kolme mappia. Kumpi voittaa useamman niistä? Joo. On voittaja. Apujoukkoja. Tulkaa äijät. Täältä täräyttää lentokoneen kentälle ja näytetään sun kimppuun nää ukot. Taitansa paha. Vielä pahampi on se, että minäkin olen minä täällä. Minä näen sut. Joo, ihan mutta en itteeni. Siellä. Let's go! Ensimmäinen voitto. Paras kolmesta. Elikkä jos sä seuraavan voitat. Niin se on siinä. Ei vitsi, täällä on paljon näitä hemmetin luurankoja. Kulisee niin ei! Ei! Please! Ei! Höylä ottaa damakeen! Ei minä vaan, mieluummin sinä. Jossa mä juoksen. Nyt on näitä paljon! Ei, Uso! Hei, mulla on näkymättömyys. Nyt en seuraa mua näin. Ei, tää näyttää erittäin pahalta. Ai, näyttääkö? No pistä sä ilmat kiinni sitten. Höylä! Ei! Kumpi voittaa? Vieläkö sä? Mihin mä kuolin? Säkin kuolit! Mutta... Ei! Sä et voittanut! Mitä? Sä menit kuolemaan! Jos molemmat kuolee, kumpikaan ei voita! No miten tuossa nyt selviät? Okei, mun on pakko voittaa tää. Okei. Ja sit tää musiikki pauhaa ja finaali. Semmosen täräytit siihen. Ei, toi on muuten oikeesti aika perseestä. Tuhannen käärme, mä oon tossa tiellä. Mulla on plääni. Toi on kyllä aika riskialtista. Niin ne ei tuu sinne veteen! Ei! Täällä mä pystyn vaan hengaamaan. Ehdos kaikkia pommia laittaa. Tähän on pakko viettää. Mä kerään kultaa täällä kuule mielelläni viimeistä rundia varten, jos tässä käy huonosti. Yes! Täällä ollaan. Mene pois. Menkää pois! Ei! Paljon sulla on noita sieniä, lopeta! Ei! Mulla ei enää mitään järkevää, peruspommeja vaan. Joo, sama. Mene pois! Mitä? Ei, niin kun nyt aika alkaa loppua, sieltä rupee tulee pommikoneita. Hauskaa! Sieltä sä vaan tuut. Ei! Nyt sieltä rupee tulee noita vihuja, aika loppuu. Juuso! No mitä kuolla? Kuole! Ja mun on pakko selviytyä! Ei! Ja nyt selviydy vaan! Vedessä on turvallista, kukaan ei tuu tänne, älkää ampuko mua!
vielä hengissä! Selviä! Yeah! Se on viimeinen. Let's go. Okei, okay, tää oli tällainen kenttä sitten. Oh, mene sinä muualle. Osuit perhana. Yes. Voi ei. Tarkoittaako tää sitä, että... Olet onneksi olkoon voittanut. Kannatti tulla Jyväskylään. Kannatti tulla Jyväskylään asti. Lähetään Sami tätä nopeasti. Tällainen oli Viikon Explosives 2. Ehdottomasti suosittelikää katsoa Joonan kanavan. Musta tuntuu, että jokainen sun videoista on tällä hetkellä random video, koska kaikki rullataan aina lopussa, kaikki aiheet. Joona, mullekin aika randomit aina. Tulee aina jotenkin puskista. Suosittelikää katsomassa. Menkää sinne. Me lähdetään takas Helsinkiin seuraavan pelin pariin. Vikana pelinä The Horror Within, jossa päästään pelaamaan peliä pelin sisällä. The Horror Within näyttää tosi tutulle setupille. Play, credits, exit. Hirveesti ääneitä vaihtoehtoja. Oli synkkä ja myrskyinen yö mun makuuhuoneessa. Ei saa nukuttua, parempi mennä hakemaan muroja. Mood. Mestoin kolmelt aamuyöstä. Valaveil olo käy päivätyöstä. Nukkumatti hei, myönnäpä laina ja vähän muroja minun kuluhoo. Paina. Aika akkurate tääkin, aina vaan, että mulla ei ole maitoa jääkaavissa. Mutta en mä nyt sitä saa, kun... Hyvä, että mulla on taskulamppu mukana. Sitä televisio? Ei, peilis on. Mitään muuta ei voi oikein painaa eikä tehdä, mutta vessan voi aina vetää näissä peleissä. Place the bowl on table. Aa. Murot. Ai ettien, että mitkä setit? Ehkä voisin pelaa sitä uutta kauhupeliä, mikä mä ostin eilen. Windows XP-tulille. Jollain tavalla tässä kauhupelissä, joka on kauhupeli sisällä, on vieläkin pienempi menuskriini. The Horror. Press Enter to start. Onkohan tää mun hahmo yhtään miettinyt, että voisikohan nää pelit vaikuttaa niihin yöuniin? Nyt mä alkoi kuulostaa joku faijalle oikeesti. Kyllä se on niin, että videopelit, ne on paha alku ja juuri! Mä vaan tein tätä putslea tässä, kun tää on niinku tämmönen semisimppeli. Mä muuten kattonut ykkönen, selvä. Iso avain. Me pelataan oikeesti kauhupeliä kauhupelin sisällä. Mitä jos tää oikea elämä on myös yksi kauhupeli? Ja me pelataan 3 kauhupeliä tällä hetkellä. Sille tää oikeesti tuntuu. Täällä on niin lämmin täällä kämpässä! Mä tarvin ilmastointilaitteen. Jos joku isi asentaa ilmastointilaitteita, niin please, vinkkaappa, että herpa tarvii ilmastointilaitteen. Ei tätä voi jättää tähän videoon. Miksi mä puhun ilmastointilaitteesta? Oho, nyt se jonkun isi tulee asentamaan. Tervetuloa! Who is knocking at the door at this late? Eli joku koputti oikees elämässä mun ovee. Kuka ihme on mestol 3 aamuyöstä? Kukku luuruu. Taskulamppu toimii kyllä hyvin heikosti. Varmaan kuulin väärin. Totta. Mut hei, nyt me päästään pihalle. Käydään kurkkimassa. Oho! Open fuse box. Okei, tää löytyy nyt sit täältä. Meillä menee seuraavaksi sähköt, se on mun veikkaus. No, takaisin pelaamaan. Oi, kato, se ovi on auennut. No sehän on hyvä se. Askeleet kuuluu. Näin kuulunut täällä. Eihän. Toi on niin hidas. Joku juoksee mun pihalla. Nyt lähtee sähköt, eiks niin? Joku juos sinne taakse. Kohta menee sähköt. 3, 2, 1. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Valitsemanne numeroiden juuri nyt saada yhteyttä. Kontakte numerettini Hardfart for say. The number you have died cannot be reached. Please check the number. En oo pelästynyt näin paljon pitkään aikaa. Siis tuntuu, että mun karvat nous pystyy hetkellisesti. Siis silleen ei kuin oikeesti. Noni, meillä meni sähköt. Onpa hyvä, että oli tää taskulamppu sattumalta kädessä. Miksi mulla on semmonen olo, että mä tuun pelästyy hyvin nopea uudestaan? Kuka perhana huligaani, se on taas riehunut täällä perhana. Täällä koitetaan videopelejä pelata. Apua! Siis, kato! Mä oon kananlihalla! Miksi on kaikista kauhupeleistä tämä? Tää menee mulle jotenkin sieluun nyt. Miksi mä menisin pelaamaan vielä? Hei, täällä on joku lappu. Tuoli, jääkaappi, pöytä. Se meni tonne. Miksi se vetää vessa? Tuoli, jääkaappi, pöytä. Mitä se lappu meinaa? Aa, ja vessan... Ei vessanpönttö! Tuoli. Jääkaappi, pöytä,
Ja vessanpönttö. Miksei mitään tapahtunut? Uskataanko kattoa jo? Haloo? Haloo? Mitä mä missaan? En käytä enää. Ei! Odotaan pelaa tää peli sisällä peliä vielä. Voi perhana. Tuo oli jääkaappi. Eli vitonen, nelonen, kahdeksan ja seitsemän. Vitonen, nelonen. Apua. Ei, mä en pysty tähän oikeesti. Vitsiä voi ahdistaa. Miksi mä oon tämmönen? Mä menen ihan liian ineen näihin peleihin. Tilastomittauksissa tubettaminen ja tiktokkaaminen on tällä hetkellä todella monen nuoren lemppariduuni, mutta jos katsotte tätä meinikiä, niin... En suosittele. Kello on kohta ja 3:30. Ei enää pelata pidä. Nyt pitää mennä nukkumaan. Oi jestas. Oho. Hetkinen. Nyt mä oon täällä pihalla. Hyi saamari. Ja mä oon oikeesti, kattokaa! Kun mä näytän taskulampua tähän kohtaan tässä mun kämpässä, niin se taittuu tossa mun pöydässä ja muussa, koska tää on koodattu vähän huonosti. Pistäkään tosta kolosta vähän kattomaan. Oo. Terve! Sä en tiedä, miksi tää pelästyminen kääntyi nauruksi, oli jotenkin. En muista, milloin olisin saanut niinku kylmät väreet kauhupelistä. Eihän tää nyt siis missään nimessä ollut mitenkään tosi immersiivinen ja jotenkin syvä peli ja jotenkin todella pelottava. Ja tiedän pelottavamman näköisiä, aidomman näköisiä pelejä, mutta joskus ne simppeleimmät jutut toimii. Ja tässä ne toimii. Tässä oli tämän kerran random pelit. Muista ehdottaa alle uusia pelejä ja muista tykätä. 10 000 tykkäystä, niin tulee uusi random pelit video. 15 000, niin mukaan heitetään vielä bonuspeli. Pistä tuota tykäten, tilaa kanava, et missään videoita. Miettikää, mulla on 500 000 tilaa tällä hetkellä. Ne, jotka ottaa spessua, niin Oottakaa, älkää pidättäkö hengitystä, voi mennä hetki. Mut ideoita löytyy. Me nähdään tulevissa videoissa, ihan joka puolella. Se on moro.